No niin, lämpimästi tervetuloa kirkkopäiville, hyvät ystävät, siis katsojat, kuuntelijat, läsnäolijat, mutta aivan erityisesti tervetuloa puheenjohtaja Jussi Halla-aho ja näyttelijä, koomikko, käsikirjoittaja Joonas Nordman. Me ollaan sovittu etukäteen, että puhutaan etunimillä ja sinutellaan, ja tämä nyt tässä vielä julkisesti todettakoon. Ja todettakoon myös se, että tämä on keskustelu, josta on tullut huomattavan paljon palautetta, toiveita, näkökulmia jo etukäteen. Kiitos niistä, kiitos runsaista palautteista, ne on kuultu. Monella on ollut etukäteen hyvin kirkas käsitys siitä, mistä täällä pitäisi puhua ja mahdollisesti myös mitä täällä aiotaan puhua. Ehdotukset ovat olleet oikein hyviä. Toisaalta on aivan ilmeistä, että aika ja formaatti ei aivan kaikkia ehdotuksia pysty huomioimaan. Ja sen takia ajattelen, että pääosin kuitenkin tänään puhumme siitä, mistä alun perin oli tarkoituskin ilta järjestää, eli sanojen vapaudesta, voimasta ja vastuusta, niin politiikassa, komediassa kuin ehkä vähän kirkossakin. Palautteen perusteella on ehkä vielä syytä sanoa myös se, että tarkoitus on puhua suoraan ja mahdollisimman vapaasti, eli voi olla, että tämä tila ei tänään ole turvallinen. Nyt on siis sanottu sisältövaroitus ja keskustelu olkoon siis suoraa ja ehkäpä jossain kohdin myös huumorin keinoin aihetta lähestyvää. Mutta nyt menemme asiaan. Niin kuin mä tuossa sanoin, niin tämä on tilaisuus, joka on herättänyt hirveän paljon keskustelua. Ja mä haluan, Joonas, aluksi kysyä sulta, että miltä susta on tuntunut, kun kukaan ei puhu susta. Siis kaikki puhuu vain Jussista, mutta Suomen ykköskoomikko on vaiettu sivuun. Se on ollut mun kaltaiselle huomiokipeälle narsistille erittäin kova pala. Toki tässä on ollut se ristiriita tai se paradoksi tässä, että samaan aikaan kun minusta ei ole keskusteltu, niin samaan aikaan mulle on sanottu, että tähän keskusteluun osallistuminen voi tuhota mun urani. Mielenkiintoista. Mä en tiedä, että onko kyse mikroaggressiosta vai lyöntivirheestä, mutta tästä tapahtumasta jonkin verran tuohtunut pääkaupunkiseudun seurakuntien lehti Kirkko ja kaupunki kutsui sua tänään twiitissä Juuso Nordlundiksi. Niin, miltä tämä tuntuu? Hienoa, että Suomen ykköskomikon nimi on jäänyt mieleen. Mutta ei se mitään, mun nimi harvoin kirjoitetaan oikein. Tämä menee itse asiassa nyt ykköseksi, tämä Juuso Nordlund. Nordlund, joo. Tätä ennen paikkaa piti Joonas Smolander. No niin. Josta en tiedä, mistä se tuli. No niin. No mutta hei, Jussi, mitä sä ajattelet, mistä johtuu, että kaikki puhuu vain sinusta? No, mä... No, kuulostaa todella oma hyväiseltä sanoa, että kaikki ovat puhuneet minusta viimeiset 10 vuotta, mutta sanotaan, että musta on puhuttu hyvin paljon julkisuudessa viimeiset 10 vuotta, ja tietenkin jossain vaiheessa siihen tilanteeseen tottuu, oli se absoluuttisesti kuinka naurettava se asetelma tahansa. Luulen, että satuin olemaan joidenkin asioiden suhteen oikeassa paikassa oikeaan aikaan tai väärässä paikassa väärään aikaan. Joka tapauksessa tietynlaiset ajattelutavat henkilöityi hyvin voimakkaasti minuun, ja ihmisillä on taipumus ja tarve sellaiseen maagiseen ajatteluun, siihen, että tehdään esimerkiksi pahuudesta jonkunlainen käsiteltävän kokoinen singulariteetti, vähän niin kuin joku voodoo-nukke tai joku vastaava rituaaliesine, johon tavallaan henkilöityy tai ruumiillistuu kaikki asiat, joille halutaan tehdä jotakin. Poltetaan vaikka joku punottu ukko ja toivotaan, että se ratkaisee, se tuo hyvän sadon seuraavana vuonna. Siis se, että suuret asiat, jotka ahdistaa, ne pystytään jollain tavalla tiivistämään johonkin, jonka kimppuun voidaan käydä. Ja luulen, että mulla on ollut joidenkin asioiden suhteen tämän kaltainen rooli
julkisessa keskustelussa viimeisten vuosien aikana? No me tullaan tähän mahdollisesti myös palaamaan. Yksi semmoinen ohje oli oikeastaan kaksiosainen, mitä mulle annettiin, ja se ehkä tietyin osin tuohon liittyy. Yhtäältä sanottiin, että ei saa normalisoida rasismia, eikä saa inhimillistää Jussia. Mä haluan nyt tässä sanoa, että tänä iltana mä en halua missään nimessä normalisoida rasismia, se on väärin ja se on syntiä, mutta papille on kyllä mun mielestä ihan noin niin kuin hyvä tehtävä inhimillistää ihmisiä. Eli jos illan päätteeksi Jussia tai Juusoa on inhimillistetty, niin en pidä sitä pahana asiana. Hyvä. Pääsemme ensimmäiseen varsinaiseen kysymykseen, ja se on hyvin yksinkertainen. Mitä sananvapaus sinulle merkitsee? Kumpi aloittaa? No, mä voin aloittaa näin niin kuin huumorin tekijän näkökulmasta ja komedian näkökulmasta. Sananvapaus on oikeastaan ehkä merkittävimpiä työvälineitä komedian tai huumorin tekemiseen. Itse olen viime vuosina jonkun verran panostanut poliittiseen satiiriin, ja se, että Suomessa poliittinen satiiri voi niin hyvin, tai sanotaan, että ainakin se niin kuin suomalainen maaperä poliittiselle satiirille on niin hedelmällinen ja vapautunut, niin mun mielestä se kertoo siitä, että jotain Suomen hyvinvointivaltiossa on oikein. Meidän ei tarvitse ikään kuin samaan tapaan kuin vaikka itäisessä naapurissamme ja sen satelliittivaltioissa aikanaan keksiä vitsejä salaa ja kuiskutella niitä salaa toisen korvaan ja pelätä sitä, että mitä jos se menee nyt kertomaan jollekulle siitä, että mä olen vitsaillut meidän valtaa pitävistä. Eli sananvapaus on, se on avaintyökalu huumoriin ja ennen kaikkea poliittiseen satiiriin. Jussi. No, lyhyt määritelmä sananvapaudelle on itsestään selvä. Se on se, että ihmisellä on oikeus ilmaista mielipiteitään. Mutta ei selvästikään ole riittävä. Sitä pitäisi täydentää niin, että ihmisillä pitää olla oikeus sanoa haluamiaan asioita riippumatta siitä, tuleeko jollekulle niistä paha mieli. Viime aikoina on puhuttu paljon, no mainitsit itsekin tässä humoristisessa avauksessa se, että tämä ei ole turvallinen tila. Mutta tällainen turvallisen tilan käsite tai vaatimukset siitä, että erilaisten tilojen pitäisi olla turvallisia, toisin sanoen sellaisia, joissa ihmiset eivät joudu kohtaamaan asioita, joista heille tulee paha mieli, tai niin sanottu sanan vastuun käsite, niin ne on suoraan ristiriidassa sananvapauden mielekkään määritelmän kanssa. Sellainen sananvapaus vallitsee joka paikassa, että ihminen on vapaa sanomaan asioita, joista kenellekään ei tule paha mieli. Kylmän sodan aikana oli tällainen vitsi, että amerikkalainen ja neuvostoliittolainen kinastelivat, kumpi maa on vapaampi. Amerikkalainen sanoi, että meillä voi mennä torille ja huutaa, että Ronald Reagan on hullu. Ja neuvostoliittolainen vastasi, että meillä voi tehdä ihan saman. Ja niin. No hei, nimenomaan kun puhutaan siitä, että voiko ihminen ilmaista itseään vapaasti, niin nykyään on aika muodikasta, tai on tullut muotiin sellainen määritelmä sananvapaudelle, että se riittää sananvapauden täyttymiseen, että ihmisellä on mahdollisuus ilman ennakkosensuuria sanoa asiansa, mutta hänen pitää kantaa sitten seuraukset niistä sanomisistaan. Ei tällaisellakaan sananvapaudella ole mitään merkitystä, vaan sen pitää nimenomaan tarkoittaa vapautta sanoa mielipiteensä ilman ennakkosensuuria ja ilman pelkoa seuraamuksista, koska seuraamusten pelko, varsinkin jos on vähän epäselvää, minkälaisista sanomisista seuraamuksia tulee, se johtaa ennakkosensuuriin, jonka vaikutukset ovat aivan samanlaiset kuin jonkun toisen harjoittaman sensuuriin. Ja vielä käytän muutaman sekunnin. Sananvapaudesta keskusteltaessa on puhuttu
lähes yksinomaan median vapaudesta tehdä mitä haluaa. Mutta mä näkisin, että sananvapauden ytimessä on kuitenkin yksilön suojeleminen instituutioiden mielivallalta, eikä instituutioiden suojeleminen yksittäisten ihmisten sanomisten aiheuttamalta pahalta mieleltä. Mä jatkan. Ja jatkan tästä vähän, menikö muuten mikrofoni pois päältä? Ei kai. Jatkan vielä vähän ja saan tuosta kiinni, että siis itsestään selvät asiat, se, että aurinko paistaa tai niin ja niin paljon on lämmintä, niin sen sanominen ei edellytä sananvapautta. Ja sananvapautta haastetaan ikään kuin tilanteessa, jossa jotain rajoja lähtökohtaisesti ylitetään. Mutta sitten mä pikkusen haluan, Jussi, haastaa sua siinä, kun sä sanoit, että mä humoristisessa aloituksessani sanoin, että tämä ei turvallinen tila. Mä en sanonut sitä humoristisessa mielessä, vaan mä sanoin sen tavallaan, voisiko sanoa tämmöisen niin kuin vastuuvapauslausekkeena sen takia, että me voitaisiin puhua. Koska mä kysyn sulta, että onko kuitenkin niin, että tietynlainen turvan kaipuu on aika perusteltua. Sä jossain sanoit, mä muistan jossain telkkariohjelmassa, että ihmisillä on ehkä nykyään tämmöinen liiallinen turvan kaipuu. Sä taisit käyttää jotain tämmöistä esimerkkiä, että pitäisikö nykyihmisen vetää perässään tämmöistä turvatynnyriä, johon hän voisi sitten mennä niin kuin pahaa maailmaan pakoon. Ja toisaalta mä muistan, että sä oot joskus itse kertonut siitä, kuinka sä oot ollut julman koulukiusaamisen kohteena. Ja nyt sitten ikään kuin tekee mieli kysyä, että eikö me kuitenkin tarvita myös turvaa sanoilta, siis pilkkaavilta, hyökkääviltä sanoilta. Ja jos näin on, niin kenellä on vastuu siitä, että näitä vihaisia sanoja tai pilkkaa pääsee myös pakoon? Niin, tässä helposti menee sekaisin kaksi eri asiaa. Se, että onko jokin käyttäytyminen järkevää tai suotavaa, pitäisikö ihmisiä pyrkiä ohjaamaan parempaan käyttäytymiseen. Mutta sitten toinen kysymys on se, että mitä kaikkea voidaan kriminalisoinnilla saavuttaa. Tietenkin tämä on tasapainoilua. Mutta mä näen, että tämä yhteiskunnallinen keskustelu on ajautumassa umpikujaan, jos nykyinen kehitys jatkuu, jossa ihmiset tavallaan tai sanalliset loukkaukset tai koetut sanalliset loukkaukset koetaan yhtä pahoiksi tai jossakin tapauksissa jopa pahemmaksi kuin hyökkäykset ihmisen fyysistä koskemattomuutta vastaan. Ja se ei kuitenkaan ole minun mielestäni sama asia. Ihminen on valtavan sitkeä eläin. Historia on täynnä esimerkkejä siitä, miten ihmiset selviää fyysisesti täysin käsittämättömistä kokemuksista. Mutta nyt tuntuu olevan niin kuin sellainen trendi, että ihmiset murenee henkisesti ja luhistuu aika mitättömistä ärsykkeistä. Ja jos sellainen pöyristyjien ja kiljukaulojen joukko saa erilaisilla kampanjoilla, somekampanjoilla, lynkkaamisilla ja vastaavilla aina tahtonsa läpi, jos aina antaudutaan, pyydetään anteeksi sitä, että sanottiin jotakin, niin sitten se pöyristyminen joutuu aina keksimään entistä mitättömämpiä syitä, jolloin lopputulos sitten todella on se, että ihminen ei oikeastaan voi poistua enää kotoaan, koska on aina riski, että hän, jos ei nyt sano jotain vahingossa, niin hän katsoo sellaisella ilmeellä jotakuta toista, että toinen saa siitä posttraumaattisen syndrooman ja sitten sitä käräjöidään. Juusolta kysytään kohta, odotan vielä hetki, mutta kiitos. Mä jatkan vielä kuitenkin tästä näin, että mä niin kuin tavallaan ymmärrän ton ja ajattelen itse näin, mutta sitten jos sitä mietitään sen vaikkapa sen koulukiusausesimerkin kautta, tai yksi osa tätä niin kuin ennakkokritiikkiä oli se, että nyt
tässä keskustelee sellaiset tyypit, jotka ovat tavallaan valtapositiossa, jotka eivät joudu pelkäämään niitä tai jotka eivät ole sellaisessa alisteisessa asemassa, joilla tavallaan niin kuin on tämmöinen loukatuksi tulemisen riski suurempi. Niin saatko tästä kiinni, ja ehkä erityisesti, jos nyt ajatellaan vaikka sitä päätä, että meillä on tämmöistä niin kuin suojatonta väkeä, siis lapsia, pienempiä ja niin eteenpäin. No, lapset ovat tietysti oma lukunsa, mutta toisaalta uhriudesta on tullut tässä yhteiskunnassa erittäin tavoiteltua pääomaa. Kaikenlaiset ryhmät haluavat nähdä olevansa uhripositiossa ja saada immuniteetin kritiikkiä kohtaan, toisaalta vapauden itse sanoa mitä tahansa. Siis tämä liittyy sukupuoleen, tämä liittyy etnisyyteen, tämä liittyy oikeastaan kaikkeen mahdolliseen. Kaikki ovat mielestään uhreja. Mä vielä jatkan ja sitten päästetään Joonas ääneen. Kysyn kuitenkin vielä siitä, että saatko kuitenkin kiinni siitä, että koska mä saan kiinni tästä ikään kuin uhrinarratiivista oikein hyvin, että se on siis yksi osa tätä. Mutta saatko kuitenkin kiinni, että ihmisillä on tavallaan erilaisia tilanteita. Et siis se, että mä sanon, että pitää sietää enemmän tai että kyllä ihmiskunnassa on aikaisemminkin joustettu mentaalisesti, niin meillä on ihmisryhmiä tai meillä on porukoita, jotka tavallaan ei pysty siihen tai jotka on selvästi heikommassa asemassa. Voiko näin sanoa kuitenkin? Voi varmaan näin sanoa. Minulle jää nyt tästä kysymyksestä vähän epäselväksi, että minkälaisiin ihmisryhmiin viittaat, mutta jos voit sen lyhyesti kertoa, niin ehkä päästään eteenpäin. No joo, siis mä ajattelen juuri niitä samoja ryhmiä, joita sä puhut, että jos kuuluu sukupuolivähemmistöön, seksuaalivähemmistöön, jos kuuluu tiettyyn etniseen ryhmään tai on jollain muulla tavalla ikään kuin vähemmän voisiko sanoa tilaa saava tai oikeuksia omaava, niin pitäisikö se nähdä? Tuo on tavattoman abstraktia ja epämääräistä, että joku ryhmä saa vähemmän tilaa. Mitä se tarkoittaa? Jos nyt ajatellaan tätä etnisyysnäkökulmaa, niin tästä on varmaan erilaisia kokemuksia ihmisillä, että miten asiat näyttäytyy yhteiskunnassa, mutta minun näkökulmastani erilaiset vähemmistöryhmät, niitä tuodaan hyvin, hyvin positiivisessa sävyssä esiin, esimerkiksi mediassa ja poliittisessa keskustelussa. Ei ole mitään sellaisia oikeuksia, jotka koskettaisivat yhteiskunnan enemmistöä, mutta eivät vähemmistöjä. Toisaalta on olemassa erilaisia vaikkapa kiintiöjärjestelyjä ja muita, joilla nimenomaan asetetaan vähemmistöihin tai erilaisiin uhriutettuihin tai uhriutuviin kategorioihin kuuluvat ihmiset itse asiassa edullisempaan asemaan. Toi menee hyvin korkealla abstraktion tasolla, mistä puhut. Ja sen takia saan kyllä kiinni siitä, mitä tarkoitat, mutta se premissi siitä, että meillä on sorrettuja ja kaltoin kohdeltuja vähemmistöjä, että ne olisivat nimenomaan ihmisryhminä kaltoin kohdeltuja, ja tätä pitäisi kompensoida sitten erityisellä sensitiivisyydellä, niin minun mielestäni tämä premissi on virheellinen. Se on varmaan niin, että siihen myös liittyy, että mikä on se tavallaan historiallinen aikajana tai perspektiivi, millä me mitäkin ryhmää katsotaan. Mutta nyt, jotta Joonas ei jää tästä ulkopuoliseksi, niin mä kysyn Joonas sulta, että jos me ollaan puhuttu nyt turvallisesta puheesta, niin pitääkö huumorin olla turvallista? Niin, se on laaja kysymys. Varmaan lähtökohtaisesti, jos ajatellaan huumoria tai vitsailua tai vitsejä, niin tietysti mielessä vitsi ei voi olla turvallinen. Tai jos se on turvallinen, niin todennäköisesti se ei ehkä täytä vitsin määritelmiä tai tarvetta. Vitsi kuitenkin aina vaatii jonkunlaisen ristiriidan tai yllätyksen. Vitsi vaatii myös kohteen
enemmän tai vähemmän. Kukaan meistä ei varmaan koskaan naurannut sellaiselle vitsille, jossa suomalainen, ruotsalainen ja norjalainen menee saunaan ja niillä on kaikilla siellä kivaa ja sitten ne tulee sieltä pois. Ja... Kyllä se toimii. Tässä no nyt se toimii. Ensimmäistä kertaa. Mä rupean käyttämään tätä enemmänkin. Eli vain tälleen niin kuin esimerkkinä se, että tietyssä mielessä vitsillä pitää olla kohde ja vitsillä tietyssä mielessä pitää olla uhri. Mutta mitä siihen vitsailuun tulee, missä sitä tehdään, kuka sitä tekee, millä tavalla, niin se on varmaan sitten se laajempi kysymys. Ja mä itse ajattelen niin, että huumori ja vitsailu ja siihen liittyvä sananvapaus, niin siihen liittyy erilaisia sopimuksia. Sopimuksia lähtee ihan vaikka perheyksiköstä. Perhe saa keskenään vitsailla muista perheenjäsenistä eri tavalla kuin vaikka siihen perheeseen kuulumaton ulkopuolinen ihminen. Tai että me puhutaan niin kuin yhteiskunnan tasolla, niin meillä on semmoinen aika yleinen yhteinen sopimus siitä, että valtaa pitäviä ja hyvässä asemassa olevia, heitä saa niin kuin pilkata, heistä saa vitsailla, johtuen tämän heidän niin kuin korkeasta statuksestaan. Sitten toisaalta, jos mennään siihen, että mikä on, kenestä saa sanoa ja mitä, ja sitten tähän niin kuin ikään kuin törkeään huumoriin, niin törkeä huumoriahan voi myös viljellä, mutta ehkä siinäkin pitää olla jonkunlainen sopimus. Mä otan esimerkin, mä en tiedä, onko täällä kukaan koskaan ollut katsomassa tällaista roastia, onko joku, tai katsonut telkkarista, muutamat on joo, eli siis roast on tämmöinen amerikkalainen perinne, jossa otetaan yksi päähenkilö, joka on illan kunniavieras, hänkin yleensä korkeaa statusta omaava henkilö, ja sitten siellä on joukko ihmisiä, jotka vitsailee todella, todella törkeästi tästä henkilöstä lämmöllä, mutta törkeästi. Ja katsojat eivät pahastu siitä tai loukkaannu siitä näiden uhrien puolesta, koska he tietää tulleensa roastina. He tietää, että nämä ihmiset tuolla, huolimatta siitä, mikä roastaajien yhteiskunnallinen status on tai etninen tausta tai mikä tahansa, niin kaikki tietävät, että meillä on sopimus tässä ja me voidaan ikään kuin sanoa näitä asioita. Et mäkin olen useissa roasteissa ollut mukana, eikä mulle tulisi mielekään sanoa niitä asioita, mitä mä siellä olen sanonut, vaikkapa Demari-roastissa Antti Rinteestä, niin, joka oli paikalla siellä siis, niin en mä niitä juttuja muualla käyttäisi, mutta siellä se toimi, koska Antti Rinne oli itse paikalla ja kaikki tiesivät, että on sopimus. Nyt häntä pilkataan ja oikein kunnolla. Me kaikki haluttaisiin kuulla se vitsi, mutta älä kerro. Mä jatkan vielä, Joonas. Kuinka paljon se niin komediassa on kuitenkin myös kiinni, paitsi siitä sopimuksesta, tästä ikään kuin sovitusta sopimuksesta, myös ihan yksittäisesti siitä, että kuka puhuu. Että siis kuka vitsin kertoo. Jos tunnetun näyttelijän ja yhteisen ystävämme taiteilija Miitta Sorvalin hahmo, aatelisrouva hahmo Tellervo von Appelgren esimerkiksi kertoo niin kuin törkeällä tavalla sopimattoman jutun, niin se naurattaa. Mutta taas jos oikeasti vaikka rasistiksi tunnettu heittää rasistisen vitsin, niin se ei ole hauskaa. Mikä on analyysisi, miksi se näin on? No varmasti tässä kyseisessä hahmossa, vieläpä täällä Tellervo von Appelgren, niin mä sanoisin, että siinä Appelgrenin kohdalla katsoja nauraa sille Appelgrenin hahmolle, jonka hän tunnistaa. Moni on elämässään tavannut tuollaisen nykymaailmasta ehkä vähän jo irtautuneen iäkkään minkkiturkkirouvan, joka sanoo asioita, sopimattomia asioita, koska hän ei mieti, mitä hän sanoo. Eli mä sanoisin, että siinä on varmasti tuollaisissa hahmoissa, siinä on kaksi puolta. Siinä on toisaalta se, että me ehdottomasti nauretaan sille tunnistettavalle hahmolle sille, että tuollaisia törkimyksiä on. Mutta sitten siinä on myös tavallaan se meidän niin kuin kuulijan ehkä, no kuulijan pahuus myös siinä, että varmasti me nauretaan myös siinä tapauksessa sille törkeälle jutulle, joka on sopimaton, mutta se ikään kuin jotenkin on pehmeämpi, kun se tulee tällaisen hahmon suusta. Niin. Miten sä Jussi ajattelet siitä? Sä vähän jo viittasit aikaisemmin tähän näin, mutta niin kuin yleisesti siitä, että kun ei ole enää pelkästään kysymys siitä, että mitä sanotaan, vaan on merkitystä sillä, että kuka sanoo.
Niin mitä tästä noin niin kuin sananvapauden näkökulmasta pitäisi ajatella? No tietenkin lainsäädännön pitää koskettaa kaikkia ihmisiä yhtäläisesti, joten tuo on täysin mahdoton asetelma tuota, ainakin jos ruvetaan sanomisia arvioimaan juridiselta kannalta. Se, että mikä koetaan sopivaksi tai sopimattomaksi, on sitten täysin tuota, tulkitsijoiden käsissä. Mun piti itse asiassa sanoa tuosta, mitä Joonas äsken puhui. Vitsit aika usein, ei kaikki vitsit, mutta hyvin suuri osa ainakin niistä vitseistä, joita kerrottiin minun lapsuudessani, perustui erilaisiin ryhmiin liittyviin stereotypioihin. Näitä pelätään nykyään kovasti, ollaan huolissaan siitä, että stereotypioivat tai stereotypisoivat vitsit ylläpitää negatiivisia käsityksiä ihmisryhmistä. Mä olen tästä asiasta hiukan eri mieltä. Suurin osa ihmisistä on aivan täysjärkisiä. He ymmärtävät, että stereotypia ei ole kirjaimellisesti totta. Stereotypialla on yhtymäkohtia todellisuuteen, muutenhan se ei naurattaisi ketään. Siinä on jotain, mikä jollain tavalla, siinä on totuuden siemen, mutta kaikki ymmärtävät, että se on irvikuva ja se on liioittelua. Ja tämä tekee siitä hauskan. Mä luulen, että erilaisten uhriryhmien suojeleminen stereotypisoivalta huumorilta ei ole näiden ryhmien omakaan etu. Koska ihmiset suhtautuvat yleensä myönteisemmin sellaisiin asioihin, joille saa hymyillä ja nauraa. Ihmiset ahdistuvat sellaisista asioista, joiden edessä pitää olla jatkuvasti lihakset jännittyneenä, kieli keskellä suuta ja sipsutella varpaillaan, ettei vaan loukkaisi ketään. Ja sitten jos ajatellaan vaikka huumoria, erilaisia huumorilajeja, vitsejä, sketsejä, komediaa, niin jos meillä suurin osa väestöstä on tavallaan suljettu tiettyjen roolien tai naurun kohteena olemisen ulkopuolelle sen takia, että ne kuuluvat yhteen tai useampaan uhrikategoriaan, niin sitten me lopulta ollaan tilanteessa, jossa vitsejä saa ylipäätään tehdä aika pienestä osasta ihmiskuntaa. Niistä, jotka eivät saatu kuulumaan etnisiin vähemmistöihin, jotka eivät ole vammaisia, jotka eivät ole naisia, jotka eivät ole kuulu kielivähemmistöjä ja niin edelleen ja niin edelleen. Et se tekee aika vaikeaksi koko huumorin niin kuin harrastamisen. Mutta susta voitaisiin vielä silloinkin vääntää ihan hyviä vitsejä, ainakin noiden kategorioiden pohjalta. Mennään hetken kuluttua eteenpäin, mutta me ollaan siis kirkkopäivillä ja sen takia mä haluan siteerata Martti Lutherin 8. käskyn selitystä. Siis Martti Lutherin käskyjen selitykset, ehkä erityisesti tämä 8. käskyn selitys, on kyllä aika upeaksi opiksi ja ojennukseksi monella tavalla. Mä luen täältä hyvin pienen pätkän, mutta sitten kysyn, että mitäs tästä pitäisi ajatella. Näin siis selitämme tämän käskyn keskeisen sisällön ja yleisen merkityksen. Kukaan ei saa vahingoittaa lähimmäistään kielen käytöllään, oli tämä sitten ystävä tai vihollinen. Hänestä ei saa puhua pahaa, ei totta eikä tekaistua, paitsi siinä tapauksessa, että se tapahtuu viran velvoituksella ja hänen parantamisekseen. Aivan päinvastaiseen on jokaisen kieltään käytettävä. Päästettävä se puhumaan jokaisesta pelkkää hyvää, peittämään ja vähentämään hänen syntejään ja rikkomuksiaan, kaunistamaan ja verhoamaan niitä omalla kunniallaan. Olkoon hänen päävaikuttiminaan se, minkä Kristus on evankeliumissa julistanut kaikkien lähimmäiseen kohdistuvien käskyjen ytimeksi. Kaikki, mitä te tahdotte ihmisten tekevän teille, tehkää te samoin heille. Martti Luther ei varmastikaan tehnyt stand-upia, mä veikkaan. Itse asiassa, jos tutustutte hänen omaan kielenkäyttöönsä, niin joissain kohdissa voi esittää sen kysymyksen, että onko hän täysin johdonmukainen tämän ohjeensa kanssa. Mutta ei mennä siihen, vaan mä kysyn, että voisiko Lutherin pohjalta ajatella, että vaikka meillä on vapaus, siis sanan vapaus puhua rumasti ja pahaa, meillä olisi kuitenkin erityinen velvoite yrittää puhua kauniisti ja hyvää. No, mä ehkä sen verran vielä tuohon, mitä Jussi sanoi aikaisemmin, niin siihen ottaisin kiinni, että eihän tavallaan,
eihän se, että vitsaillaan tai tehdään pilaa, niin eihän se tarkoita sitä, että eihän se ole sama asia kuin se, että sanotaan pahasti. Mä koen, että se on, niin kuin, se on eri asia. Et ikään kuin se, että kyllähän mun mielestä huumorin tekijällä ja komiikan tekijällä pitää aina olla ikään kuin sydän mukana, mieluiten lämmin sydän, havainnoi maailmaa ja tekee siitä sitten, mihin muotoon hän tekeekään, niin siitä sitten huumoria. Niin kyllä siellä aina mun mielestä pitää olla ymmärrys ja niin kuin lämpö mukana. Et ei, mun mielestä hyvää huumoria ei synny vihasta, eikä siitä, että haluaa lyödä jotakuta tai niin kuin lynkata jonkun tai jotain muuta. Se on niin kuin aivan väärä lähtökohta. Silloin syntyy ainoastaan siis niin kuin vihasta paatosta, joka ei naurata ketään. Sieltä tulee läpi vaan sellainen niin kuin viha ja inho, ja se on inhottavaa. Vielä mitä tulee näihin siis stereotypioihin, niin se on ihan selvää, että huumori on totta kai rakentuu niin kuin stereotypioiden varaan, ja sitä on tehty stereotypioiden varassa. Ehkä kysymys kuuluukin että onko, no varmasti niin kuin 20 vuotta sitten, 30 vuotta sitten kerrottiin aivan toisenlaisia, paljon yksioikoisempia vitsejä erilaisista ihmisryhmistä, mutta ehkä kysymys kuuluukin, että mun mielestä huumorintekijöiden pitää haastaa itseään ja miettiä, että jos halutaan käsitellä jotain ihmisryhmää, johon ei itse kuulu, niin mikä voisi olla oivaltava tapa käsitellä sitä? Mikä voisi olla sellainen, minkä ihmiset tunnistaa, mutta se, että se on irti siitä sellaisesta vanhanaikaisesta huumorista, joka on perustunut osittain tuntemattoman pelkoon ja ollaan otettu ikään kuin vaan ne muutamat näkyvät elementit mukaan siihen. Palataan tuohon. Sä luistit Lutherin selityksestä aika kauas, mutta haluatko Jussi selittää Lutheria vielä vai mennäänkö eteenpäin? Niin, on ihan selvä asia, että jos puolustetaan ihmisten oikeutta sanoa asioita, niin se ei tietenkään ole kehotus huonoon käyttäytymiseen. Lutherin ohje on varmasti hyvä ideaali sivistyneelle ihmiselle, kristityille, kenelle tahansa. Niin kuin itse sanoit, Luther itse ei varsinaisesti kaikissa kirjoituksissa ole noudattanut näitä omia hyviä elämän ohjeitaan. Mutta tämähän on oikeastaan kristinuskolle ja kaikille oppijärjestelmille ja tällaisille eettisille koodistoille aika ominaista, että standardit ovat korkealla, niihin pyritään, mutta samalla tunnustetaan se, että ihminen ei niihin pääse. Ja minusta vähän huolestuttavaa tässä päivässä on se, että niin kuin hyvä käytös julkisella paikalla, eli ihmisten ilmoilla, ei enää riitä, vaan ihmisen pitäisi pystyä täyttämään sellainen niin kuin suorastaan fanaattinen vaatimustaso myös yksityisessä elämässään. Toisin sanoen olla syyllistymättä Orwellia lainatakseni rikosajatteluun edes suljettujen ovien takana. Ja tästä on hyvänä esimerkkinä se, että vuodetaan julkisuuteen esimerkiksi yksityisiä keskusteluja, joissa on käytetty kieltä, jota ihminen ei tietenkään käyttäisi laajemmassa julkisuudessa. Ja mun mielestä tämä on erittäin ikävää kehitystä. Ihminen ei ole yhtä huono kuin hänen koskaan sanomansa asia. Ja ihmiset käyttäytyvät eri tilanteissa eri tavalla. Ja minun mielestäni tämä on lähinnä tilannetajua. Että ihminen ymmärtää sen, että kaikissa tilanteissa ei voi käyttäytyä tietyllä tavalla, mutta joissakin tilanteissa taas voi, koska ne pysyvät tavallaan omana tietona ja sen keskustelukumppanin tietona. Niin, tässä oikeastaan tullaan hyvin pitkälti siihen, mitä itsekin aikaisemmin sanoin, että huumori perustuu sopimuksiin. Ne on erilaisia ryhmiä, yksityisiä ryhmiä myöskin, joissa vallitsee tietynlainen ikään kuin henki. Meillä kaikilla on sellaisia, ja se, siitä mä olen samaa mieltä, että se, että jonkunlainen huumori jossakin suljetussa ryhmässä tai kahden kesken saunassa, niin me kaikki ollaan sanottu siellä sellaista sopimatonta ja sellaisia sopimattomia vitsejä, mitä me emme sanoisi julkisesti. Mistä sä sen tiedät? Uskallan väittää. Syntinen ja vanhurskas, mutta nyt menemme eteenpäin.
Meillä on aika harvoin semmoisia tilanteita, missä vitsin sanoja ja vitsin kohde on vierekkäin. Ja nyt meillä on. Ja mä pyytäisin tekniikkaväkeä, että pannaan vähän valoja poispäin. Ja meillä on tämän illan aikana vain yksi klippi, joka tuolla on. Se on noin 3:30. Ja katsotaan se. Pitäisikö meidän siirtyä hei vähän tästä sivuun vai näkyykö se siellä? Kyllä se näkyy. Tätä ei pidä taluttaa mitenkään nyt tätä klippiä. Odota hetki vielä, talutetaanko me? Ei me taluteta mitenkään, vai talutetaanko? No sen verran voi sanoa, että tämä on siis 2017 syksyltä Pelimies-sarjasta. Ei. Ehkä tämä ajankohta on tärkeää, 2017 syksy. 3 minuuttia. Tai 5. Tämä oli tilattu tähän, että saadaan tämmöinen... Jos sä kerrot, mitä siinä tapahtuu, joo. Niin me yritetään päästä tunnelmaan. Se on yksi vaihtoehto, joo. Älä vielä, odotellaan rauhassa, koska kyllä se siitä lähtee. Okei. No niin, hyvä. Tai sitten ei lähde. No. Nyt menee vähän liian aikaisin, se olisi 5:40. No niin. Hei. Näin. Tämä menee hyvin. Eli... nyt varmaan monia kiinnostaa tietää, että mikä tässä videossa nyt oli hauskaa. No, se täytyy ne selittää. Hei, samalla kun vielä tuolla säädetään ja katsotaan, että saadaanko sitä aikaiseksi vai ei, niin mä jatkan tuosta. Otetaan pieni katsaus samalla, kun tuolla tapahtuu. Sä sanoit, Joonas, siitä, että meillä pitää olla sopimuksia. Mm. Niin... onko toi se syy, minkä takia sosiaalisessa mediassa itse asiassa tulee aika usein erilaista riitaisuutta tai loukkaantuneisuutta tai pahaa mieltä sen suhteen, mikä on iloa ja ivaa, että se on tavallaan mahdoton ikään kuin kontekstina luoda sopimusta? Vastaassakin, Jussi. Niin, varmaan en mä tiedä. Siis mä itse en itse asiassa ole sosiaalisessa mediassa itse millään tavalla. Ainakaan niin kuin julkisesti, mutta en myöskään sille, että mä osallistuisin siellä keskusteluun. Siellä ehkä varmaan se monet väärinymmärrykset ja monet yhteentörmäykset tulee juuri siitä syystä, että ihmisillä saattaa olla monenlaisia seuraajia, monenlaisia kavereita samalla tilillä. Sitten ihmiset kokeilevat ehkä sielläkin rajojaan, kokeilevat kykyään humoristina tai jotain muuta sellaista, ja sitten siellä tulee väärinymmärryksiä, kun ehkä ihminen ei pääse tuomaan jotain äänen painoaan johonkin kirjoittamaansa tekstiin tai jotain muuta sellaista. Mutta noin ylipäänsä niin sanoisin, että sosiaalinen media on siitä harmillinen väline omasta mielestäni, että siellä nimenomaan sitä sellaista tietynlaista sopimusta suuntaan tai toiseen ei ole. Se on aika semmoinen sopimukseton maaperä. Ja se lienee se syy, mitä varten syntyy niin paljon somekohuja ja syntyy niin kuin keskustelua, missä ihmiset ymmärtää väärin ja suuttuvat toinen toistensa sanomisista. Ja musta tuntuu, että jos kaikki ne ihmiset, jotka siellä keskenään vaan kirjoittaa toistensa kanssa, jos heidät tuotaisiin johonkin samaan paikkaan vaikka keskustelemaan, niin se yhteisymmärrys olisi aivan toisenlaista. Tai ainakin se dialogi olisi paljon hedelmällisempää. Jussi. Varmasti on näin, että se formaatti itsessään johtaa helposti vilpittömiinkin väärinymmärryksiin, mutta itse näkisin kyllä, että somessa paljon suurempana ongelmana on se, että on muodostunut käyttäytymisnormi, jossa tavoitellaan loukkaantumista ja pöyristymistä. Ei siis pyritä aiheuttamaan sitä, vaan pyritään ihmiset lietsoa itseään aivan tarkoituksella vimmaan erilaisista asioista, jotka voidaan tulkita jollain kielteisellä tavalla.
että päästään sanomaan, että OMG, mitä mä juuri luin internetistä, ja sitten se lähtee semmoisille hurjille kierroksille. Mä luulen, että tämä ilmiö itsessään ei ole mikään uusi, vaikka se on saanut uusia mahdollisuuksia somen myötä. Tässä on periaatteessa varmaan takana se ikiaikainen ilmiö, jossa kylän ihmiset saadaan talikoiden ja soihtujen kanssa käymään jonkun kimppuun, jonkun sinänsä täysin mitättömän pienen asian tai huhun perusteella. Se palvelee selvästi ihmisissä jotain tarvetta päästää primitiivinen aggressio valloilleen ja samalla tuntea itsensä moraaliseksi ja hyväksi ihmiseksi. Jatketaan hei tuosta. Sä saat mahdollisesti jatkaa, jos ei se vieläkään lähde päälle, mutta odotetaan kuitenkin pieni hetki, jos se tuota lähtisi, niin... No niin, hyvä. No mutta hei, Timo Soini ja Jussi Halla on ollut tämän Suomi 100 vuoden ehkä isoin poliittinen kilpakaksikko. Timo on aina ollut semmoinen konservatiivinen junttura, mutta Jussi oli joskus vihreä aseista kieltäytyjä. Milloin ne kaksi oikeasti tapasi ekan kerran ja miksi Jussi nieleskelee? Suomi! Ekliiderin, passaakos tähän istua? Toki, minä pidän ihmisistä. Yksi pitkä. Etkö matsi? Uskomatonta. Suomi on saatana jääkiekon maailman mestari. En katsonut. Mielestäni jääkiekko on turhan päiväistä. En myöskään pidä siitä kiihkoisänmaallisesta juntti-energiasta, jota jääkiekon MM-kin edustavat. Jaha. Mikäs helvetin vihreä ilonpilaaja sinä olet? Me vihreät edustamme liberaaleja arvoja, jotta maailma olisi parempi paikka sinullekin. Hei, jätetään tämä video tähän. Se oli tosi hauska. Pistetään se hei pois. Ja mä kysyn vaan oikeastaan sen yksinkertaisen kysymyksen. Tosi ei vielä päästy uuteen Jussi Halla-ahoon, vaan siihen vanhaan pelkästään. Mutta miltä susta tuntuu olla siis komedian kohteena? Miltä tuntuu olla siis imitoitavana? No ei se itsessään tunnu miltään. Niin kuin Joonas sanoi, niin oleellistahan on se, että minkälaisilla motiiveilla huumoria tehdään. Halutaanko, että se on hauskaa vai onko se pikemminkin vihan kanavoimista. Se tekee lopputuloksestakin ihan erilaisen. Mutta omaan itseensä kohdistuvia vitsejä on aika vaikea lähteä arvioimaan, koska itse tietysti peilaan tätä niin kuin mennyttä todellisuutta vasten, miten tämä vastaa sitä tai ei vastaa. Ja totta kai arvioin sitä samalla tavalla kuin keneen tahansa kohdistunutta vitsiä, että onko se osuva, onko se hauska, onko se hyvin imitoitu. Mutta sitten jos esitän jotain kritiikkiä, niin se kuulostaa siltä, että en kestä itseäni kohdistuvaa huumoria. Ja sen takia olen ehkä vähän väärä ihminen arvioimaan tätä. Mutta jos sä ajattelet sitä, että on taustaa siinä, että joskus se vitsailu onkin ollut rääkkäämistä, niin tuleeko joskus ikään kuin poliittisesta satiirista sellainen ikään kuin takauma tai muisto siitä, että tässä niin kuin pilkataan mua tai mun maneereita tai mua jotenkin niin kuin, ja tulee hermostusta tai ahdistusta? No ehkä joskus 10 vuotta sitten, kun tulin julkisuuteen ja jouduin erilaisen kritiikin tai niin sanotun kritiikin kohteeksi, niin siinä tuli jonkunlaisia, tai lähinnä semmoinen kiinnostunut herätys siihen, että miten samanlaisilla säännöillä aikuisten maailma joskus toimii kuin lasten maailma brutaaleimmillaan. Siinä oli kuitenkin ollut sellainen ehkä 20 vuoden ajanjakso, jolloin olin työskennellyt tai viettänyt aikaani niin sanotusti aikuisissa ympyröissä, jossa tällaiset ilmiöt olivat aika tuntemattomia. Viittaan siis sellaisiin ulkonäköön tai fysiologisiin ominaisuuksiin liittyvään vitsinvääntöön, jolla nyt sinänsä ei välttämättä aina ole pahaa tarkoitusta, mutta aika usein sillä on. Että se hätkähdytti, että miten... Se tuli niin kuin yllätyksenä, että tämä toimii aikuisten keskuudessa samalla tavalla, mutta kyllä tämä on kauan sitten lakanut millään tavalla
menemästä ihon alle tai tunteisiin, että se jotenkin veisi minun yöuneni tai häiritsisi elämääni. Joonas, nyt mä jo osoittelen sua tällä tavalla. Sä oot imitoinut melkein kaikkia merkittäviä poliitikkoja ja tehnyt sen tosi hyvin. Minkä takia jotenkin poliitikon esimerkiksi ulkonäköä voi pilkata? Jos sä meet nyt pilkkaamaan ihmisiä yleisesti tai vitsailemaan... En mä niin tee, mä menisin pilkkaamaan niin, ihmisiä. Ei, mutta se tuntuu pöyristyttävältä, mutta sitten kun se henkilö valitaan johonkin virkaan, niin sitten tavallaan sellaiset piirteet niin tuleekin sallituksi. No sillähän sanoisin, että sillä on aika sellaiset hyvin pitkät vuosisataiset ja tuhantiset perinteet, että hovinarri pilkkaa valtaa pitäviä. Ja siihen liittyy omasta mielestäni toisenlaiset lainalaisuudet kuin moneen muuhun vitsailijan tai vitsin kohteena olemiseen. Että valtaa pitäviä, heistä kuuluu vitsailla ja heitä kuuluu pilkatakin. Mutta mun mielestä toistettakoon se nyt tässä edelleenkin kuitenkin, että siinä ikään kuin poliittisessa huumorissa, niin mun mielestä siinä ei pidä olla poliittista agendaa, vaan sen lähtökohta pitää olla, että se on samalla tavalla tunnistettavaa ja hauskaa kuin mitkä tahansa muut vitsit anopeista tai suomenruotsalaisista. Mutta se tunnistettavuus voi tulla siis ulkonäöstä esimerkiksi? No, niin, no imitaatiossa se monesti tulee, imitaatiossaan pureudutaan manereihin ja sitten vielä tietenkin tämän kaltaisessa, missä pyritään vielä maskeeraamaan hahmo oikean näköiseksi. Jussi. Niin, haluan tässä nyt vielä täsmentää äsken sanomaani sillä, että eihän esimerkiksi ihmisen fyysisten piirteiden korostaminen itsessään ole pilkkaamista. Et niillähän pyritään tekemään sitä hahmosta tunnistettava. Tämän asian suhteen ei ehkä kannata kovin herkkä kuitenkaan olla sen enempää julkisuuden henkilöiden kuin vaikkapa sitten johonkin ihmisryhmiin liittyvien piirteiden korostamisessa. Et ei pidä tulkita väärin sen karikatyyrin tekijän motiiveja. Mä jatkan vielä hei tuosta, kun puhuttiin näistä motiiveista tai siitä, miten vitsi toimii tai ei toimi. Sä oot, Jussi, erinomainen twiittaaja. Sä twiittaat aika paljon ja seuraajat selvästi niistä tykkää, koska niitä jaetaan ja niistä tykätään. Mun hypoteesi on se, että joskus niissä twiiteissä on niinku vaikea tavallaan erottaa, että onko niissä kysymys poliittisesta julistuksesta vai komediasta. Et siinä on siis niinku komedian rakenne, mutta sitten samalla tulee semmoinen tuntuma, että onkohan tämä tarkoitettu komediaksi vai julistukseksi. Ja mä otan esimerkin, että joskus kun on ollut jollain viikolla vaikka reilu määrä seksirikosuutisointia, ja sitten sä laitat sinne iltapäivälehden uutisen jakoon ja kirjoitat, on tärkeää muistaa, että kyseessä on yksittäistapaus. Se on tavallaan niin kuin tietylle väestölle ja seuraajille niin kuin selvästi niin kuin hauskaa, mutta sitten yleisesti tulee semmoinen tunne, että onko toi vähän nyt niin kuin vihasta. Niin miten? Onko kysymys julistuksesta vai naurusta? No tietenkin siinä on kyse poliittisesta julistuksesta huumorin keinoin. Mä itse pidän hirveästi huumorista. En välttämättä osaa sitä kauhean hyvin tuottaa ainakaan kaikkien mielestä, mutta osaan kyllä arvostaa sitä. Pidän sellaisesta aika niin kuin brutaalista ja mustasta huumorista. Ja myönnän, että olen joskus sanonut asioita tietyillä tavoilla ihan vain sen takia, että jokin asia tai ilmaisu on hihityttänyt minua, enkä ole pystynyt olemaan painamatta enteriä, vaikka olen tiennyt, että se on epäviisasta. Olen yrittänyt päästä näistä tavoista eroon ja ajatella enemmän sitä, että mikä on tarkoituksenmukaista ja mikä on kenties asemalle sopivaa. Sä oot lukenut sen Lutherin selityksen tuossa mielessä. No, mä kysyn hei vielä, että jos sä Joonas itse ajattelet vähän taaksepäin, niin kaventuuko huumorin tila vai onko se niin kuin jotenkin vakio? Sä puhuit hovinarreista ja näin,
Jos ajatellaan, että sä oot ollut esimerkiksi tekemässä Suomen suosituinta viihdeohjelma Putousta, joka on siis mainstream perusohjelma, niin jos me katsotaan niitä Putouksen alkukauden ensimmäisten kausien hahmoja, niin joku voisi ehkä tällä tiukalla luokittelulla, mihinkä Jussi tuossa aikaisemmin viittasi, loukkaantua jostain niistä, jotka on ollut silloin kuitenkin nimenomaisesti sitä peruslinjaa. Kaventuuko vai muuttuuko se? No, en mä tiedä, kaventuuko se. Voi olla, että kun maailma muuttuu ja monenlainen tietoisuus ja huomion ottaminen lisääntyy, niin ehkä huumorintekijöiltä vaaditaan enemmän. Siis se, että ikään kuin se, mikä on ollut oivaltavaa 10 vuotta sitten, niin se ei välttämättä ole sitä enää tänä päivänä. Eli tavallaan se vaikeusaste tai se ikään kuin tietyssä mielessä nousee. Missä on hyviä puolia? Siinä on hyviä puolia se, että se tarkoittaa, että pyritään myös ottamaan sellaisia asioita huomioon, mitä ehkä aikaisemmin ei olla tehty. Ollaan aika ronskisti vedelty isolla pensselillä ja ei ole niinkään välitetty siitä, että miten vaikka tämän ikään kuin karikatyyrin ikään kuin edustajalla oikeassa maailmassa menee tai näin. Se on ihan asiallista kehitystä kyllä. Toki sitten edelleen tietenkin toivoisi, että ei myöskään ajateltaisi niin, että jotkut ihmisryhmät olisivat jotenkin tietyssä mielessä vähemmän ihmisiä. Tarkoitan tällä sitä, että he ovat ihmisiä yhtä lailla kuin ketkä tahansa huumorin tekijätkin. Ja tavallaan, että ollaan ikään kuin, osuvia ja älykkäitä, mutta ei pitäisi kuitenkaan olla syrjivä siinä mielessä, että jätetään jotkut huomiotta sen takia, että mietitään, että koska me ei tiedetä mitään tästä tai nyt me pelätään, että nämä pahoittaa mielessä tai muuta, niin sekä ei välttämättä ole hyvä. Että ehkä sellainen yksi hyvä voisi olla myös se, että tietäisi ja tuntisi sellaisen ihmisryhmän edustajan, jonka asioita haluaa vaikka käsitellä ja ikään kuin tutustuisi siihen, koska paljon on tehty myös sellaista huumoria, mikä on perustunut vain niihin monen kertaan mainittuihin stereotypioihin, ei niinkään siihen, että tunnettaisiin. Ikuisuusesimerkki ovat nämä niin kuin saamelaissketsit, niin tavallaan että mä olen sitä mieltä, että saamelaista saisi varmasti niin kuin ajanmukaista ja niin kuin osuvaa, ei rasistista huumoria, jos ikään kuin haluaisi tehdä havaintoja, ikään kuin, niin kuin lähteä tekemään havaintoja siitä maailmasta. Kuulostaa riskialttilta, mutta jätetään siihen vielä mahdollisuus. Jussi sanoi lyhyesti, meillä on 6 minuuttia vielä aikaa, meillä on pari kysymystä. Joo, ihan tähän Joonaksen viimeiseen, niin mitä mieltä sinä olet siitä, että kuvastaako Uuno Turhapuro oikeasti niin kuin hyvällä tavalla sitä, mitä hän karikatyrisoi, eli suomalaista miestä? Ja olisiko mahdollista tehdä vastaavan brutaaliusasteen karikatyyriä vaikkapa romaneista tai saamelaisista tai jostakin uudemmasta etnisestä vähemmistöstä? Ja jos ei ole, niin miksi ei? Ja eikö tämä juuri kuvaa sitä ongelmaa, mitä aiemmin yritin tuoda esille, että meillä jää hyvin pieneksi se ihmisjoukko, josta saa tehdä brutaalia karikatyyriä. Mutta tavallaan pitää muistaa myös se, että Vesa-Matti Loiri ja muutkin Uunon tekijät ja luojat, niin hän itse oli suomalaisia valkoisia miehiä. Eli he tavallaan käsittelivät myöskin sitä niin kuin omaa viiteryhmäänsä. Mun mielestä on äärimmäisen tervetullutta kaikenlaiset hahmot. Ja mä kannustasin vahvasti, että meillä olisi enemmän kaikenlaisista ryhmistä tulevia ihmisiä, jotka voisivat myös niin kuin avata sen pelin tekemällä siis hyviä romanikoomikoita, jotka tekisivät heidän kulttuuristaan vapautunutta hyvää huumoria. Muslimikoomikoita jo muutamia Suomesta löytyy.
ikään kuin tavallaan se, että siinä on mun mielestä tietynlainen semmoinen kuitenkin selkeä tyyliero, että kuka tekee mistä. Ihan viimeisin esimerkki Yhdysvalloistahan on siis Simpsonit TV-sarjassa. Simpsonithan on kohta 30 vuotta jo pyörinyt. Siinä oli vuosikaudet tämmöinen hahmo Abu, joka oli tämmöinen Intiasta Yhdysvaltoihin muuttanut lähikaupan pitäjä. Ja nyt ihan viime vuosina se haluttiin siitä ottaa pois, koska se koettiin rasistisena. Eikä siinä niinkään ollut kyse siitä, että hän oli siis rakastettu hahmo ja hyvä hahmo. Ei kyse ollut niinkään siitä, että minkälainen se hahmo oli, vaan kyse oli siitä, että tätä hahmoa oli esittänyt valkoinen amerikkalaismies. Eikö se ollut piirroshahmo? Se oli piirroshahmo, mutta se käsitteli kuitenkin intialaisen etnisen ryhmään kuuluvaa henkilöä. Mutta mä uskon, että tässä varmaan siis se, että kun kysytään, että miksi ei tehtäisi Uuno Turhapuro-versiota jostakin romanista, niin mun mielestä siinä on se, että sen pitäisi lähteä niistä ikään kuin siitä ryhmästä itsestään ensin. Mun mielestä se on sellaista korrektiutta, mitä kyllä mielelläni kannatan. Hei, mä haluan ihan välttämättä nyt yhden asian sanoa, vähän liittyen siihen, mitä Joonas ennen tätä äskeistä puhui, että on ihan selvää, että kun ajat muuttuvat, niin puhetapojen täytyy muuttua, ja me ei voida perustella jotain nykyään epäsopivaksi koettua huumorin muotoa tai sanomista sillä, että näin on voinut sanoa joskus ennenkin. Mutta minun mielestäni on myös pikkusen vaarallista se, että nykyään arvioidaan menneisyyttä tämän päivän standardeilla. Kuvitellaan, että ihmisten motiivit olivat ennen vanhaa sellaisia, kun ne ehkä tänä päivänä olisivat, jos tehtäisiin samanlaista huumoria. Tässä oli juuri tänään vai eilen uutisissa se, että tämä yksi Pekka ja Pätkä -elokuva, jolla on kyseenalainen sana nimessään, niin Yle oli nyt sitten jättänyt tämän pois tästä Pekka ja Pätkä -kierroksesta tällä kertaa. Siis tätä tarkoitan, että me ei voida tämän päivän moraalistandardeilla tuomita tai arvioida sitä, mikä on aikanaan tehty ihan toisenlaisessa ympäristössä ja todennäköisesti hyvin toisenlaisilla motiiveilla. Kyllä, mutta olen siitä samaa mieltä. Kiva, että mulla ei ole väliä tässä keskustelussa. Mutta ole Tuomas hiljaa. Niin juuri. Se on totta. Mä olen samaa mieltä, että ihan turha niin kuin jälkikäteen, enkä mä usko, että ne, jotka ovat tehneet joskus nykypäivänä kyseenalaiselta vaikuttavaa huumoria, niin en mä usko, että he on olleet pahoja ihmisiä tai tehneet pahuuttaan. Mutta mun mielestä pitää myös ymmärtää, että me emme myöskään enää elä siinä ajassa, vaan että huumoria pitää tehdä uusilla säännöillä. Mutta tuohan on vähän sama asia, että koska me emme enää elä 1900-luvun alkua, niin kaikki uusrenessanssirakennukset pitää purkaa ja rakentaa laatikkotilalle. No ei se ihan sama, ole. Kyllähän meidän pitää kuitenkin pystyä elämään sen oman menneisyytemme kanssa, jos ei muuten, niin siksi, että pystymme oppimaan sitä kyllä, jotakin. Kyllä, eletään menneisyyden kanssa, mutta ei toisteta sitä, ainakaan huonoa menneisyyttä. Hyvät naiset ja herrat, kello on 20.30 ja sana on selvästi ollut vapaa. Kiitos puheenjohtaja Jussi Halla-aho ja näyttelijä Joonas Nordman. Kiitos paljon. Kiitos paljon.